Hei, parallaan taas kaikki, se on TCP täällä ja tervetuloa Atlanta Thrashers Franchise Moden pariin. Jos edellinen jakso on katsomatta, käykää tsekkaa se. Siellä aloitettiin kausi ja nyt sitä on jo parikymmentä matsia pelattu. Ja kuten edellisestä jaksosta muistatte, niin kausihan ei alkanut meidän osalta mitenkään ihmeellisesti. 10-12 ja 1. Ei me nyt huonosti olla pelattu, mutta parempaankin on mahdollisuuksia. Lähdetäänpä sitten ihan saman tien eteenpäin otteluissa. Joulukuu seuraavana kyseessä ja simuloidaan puoleen väliin about kuukautta, niin mä katson sitten taas kautta ja vähän eteenpäin. Buffalo, Winnipeg, tupla kotona molemmat matsit. Voitetaan 5-4 ja Winnipegi voitetaan 1-0. Ensimmäinen nollapeli Kähköselle. Dallas vieraissa ja hävitään jatkoajalla. Ottava kotona. Ai, Nylander loukkaantuu, no niin. Jotenkin tasaiseen tullut noita loukkaantumisia, mikä on jotenkin kummallinen juttu. Mitä ei niin kuin, vaikka meidän toi slideri on 25, niin silti tulee tasaiseen. 4-0 voitto Ottavasta on ihan hyvä. Vancouver, Erliideni on loukkaantunut. Ai, AHL kärsii siellä. Voitetaan Vancouver 3-2, Nylander voi palata. Mitenkään käy St. Louisin ottelussa, ei minkään valtakunnan hajua siitä. Columbus hävitään rankkareilla, 8-3 voitto St. Louisista, kiitos tästä tiedosta. Me ollaan käännetty kurssia, ollaan nyt 50-50 joukkue, 15 voittoa, 12 tappiota ja 3 jatkoaikahäviötä. Katsotaan ne scoutit kohilleen ja katsotaan sen jälkeen vähän tilastoja. We'll be right back.
No niin, joukkuetilastoissa ollaan kavuttu vähän kuudennettena tällä hetkellä. Vähän on parantunut tuo maalikeskiarvo 3,17 ja vähän tippunut tuo päästettyjen maalien 3,10. Ylivoima on parantunut 24,7%. Alivoima, sekin on parantunut, ollaan jo päälle 80, mikä on hyvää. 10-4 kotona, 5-8-3 vieraissa, joten kotona ollaan tutun tehokas, vieraissa vähän heikompi, mutta viimeiset 10-6-4, kaksi tappiota vaan varsinaisella peliajalla, mikä on hyvää. Pelaajatilastossa Matej Mitskov on noussut kärkeen 30% 30 matsiin, Sam Girard 27% 30 matsiin, Pukala 24%, Namestnikovilla 23% kolmoskentästä, mikä on ihan järkyttävää. Toki 6% ylivoimalla. Kotkaniemi 22% plus 17%. Lambertilla 19%, mutta miinus 8%. 7% ylivoimalla. Nylander 18% miinus 8% ja sillä myös 7% ylivoimalla. Kuokkanen 15%. Belousi 15%, josta 8% ylivoimalla. Rupesin miettimään, että pitäköhän tuo Kiefer Bellows ottaa sieltä ylivoimasta myöskin pois, kun se nyt pelaa neloskenttää. Sergachev on tutun hiljainen ollut 12%, vaan mä rupean jo miettimään pikkuhiljaa, että pitääkö Sergachevista luopua. Jos se ei tosta heräile, nyt sanotaan näin, ensi kaudella, niin sitten ruvetaan miettimään suunnattomasti Sergachevin kauppaamista. Sergachevilla on kumminkin vielä 7 vuotta tätä sopimusta jäljellä. Nyt kun se sen uuden diilin sai, niin se ei ole oikein tehnyt mitään sen jälkeen. Armialla 8%, Heikillä 8%. Heikin kausi on ollut kyllä pettymys siihen nähden, että lyötiin se tuohon ykköspariin. Toki loukkaantumisia myöskin. Svennikov 7%, vähän siellä peliajalla. McLeodilla 7%. Sami Niku 7%. Debrask 6. Debrasko on ollut hiljainen. Varsinkin nyt, kun me nostettiin se siihen ykköskenttään vielä, niin pitäisi pikkusen enemmän ruveta tulemaan tulosta. Noah Gregor 5%, 8 peliä on ihan hyvää. Filip Myers 4%, Kravchenko 3%. Oli ehkä vähän turhan optimistista laittaa Stanislavi ykköspariin pelaamaan heti ekalle kaudelle. Ehkä parempi hakee vauhtia tuolta kolmosparista ja totuutella tuohon NHL-vauhtiin. Tees muuten kehitystä. 7-7 overa oli ihan hyvää. Hyvää tuolle kaverille tällä hetkellä. Studenikillä 2%. Duncan Keatillä 1%. Maalivahit, jos katsotaan, niin Kähkönen 22 peliä, 11 voittoa, puolet voittoa ja 2-0 peliä. On selkeästi ollut tästä kaksikosta parempi, joten Kaapo pidetään maalilla. Skinner saa sitten tulla, jos käy joku mahdottoman suuri kömmähdys, niin sitten stunttaamaan tuohon maalille. Mutta Kaapolla mennään eteenpäin. Ja kun kerta tuo kuukausi alkoi niin hyvin, niin simuloidaan tuonne toiseksi viimeiseen päivään. Katsotaan, jatkuuko se myös yhtä hyvänä. 2 vierasperiä, Carolina ja Colorado, joista, no niin, täältä tulee Dominik Kubalik ja Chicagon 3, ne haluaa meidän 2-2. Dominik Kubalik ei ole niin arvokas. 2 voittoa, 2-0 ja 7-3. Voitetaan 3-0 Saraksit kotona, joten me ollaan päästetty viimeiseen 3 peliin 3 maalia ja tehty itse aika monta, 12. Sitten hävitään Devils kumminkin 5-4. Chicago voitetaan, Detroit hävitään rankkareilla, sieltä piste kumminkin mukana. Muistetaan, että Detroit oli alkukaudesta, niin hävittiin 9-3. Niin toisen että saadaan piste matsista, niin on hyvä juttu. Otetaan Duncan Keith tonne loukkaantuneen Philip Myersin tilalle. Katsotaan, mitenkään Minnesotaa vastaan. Voitetaan rankkareilla, simuloidaan vielä toi kuun viimeinen matsi Bostonin vieraana ja sieltä tuloksena 5-2 voitto. Mihin toi menee tällä kertaa toi? Trade deadline on helmikuun viimeinen päivä. Mä luulen, että me jätetään tää jakso tähän.
Sanotaan vielä tähän loppuun tulokset ja tilastot. Matvei Mitskovi, 37 pinnaa 38 peli on tulokkaalle aika hyvä. Ja me ollaan noustu jo oman divisioonan kolmoseksi 46 pinnaa. Toi oli ihan hyvä toi kuukausi, mikä nyt pelattiin. 21, 13 ja 4. Ei ihan parasta meitä vieläkään, mutta nyt ollaan käännetty selkeästi. 3,3 tehdään, 2,9 päästetään. Pikkasen kun saadaan hilattua vielä alaspäin. Ylivoima 25,7. Siellä on vaan Rangersit, kenellä on parempi ylivoima kuin meillä. Ja alivoimakin on hilannut jo itsensä 81,8%, mikä on hyvä. Mitä enemmän se on tuolla 80 päällä, sen parempi. Kotona 12,5-1, vieraissa 9,8-3. Vieraissa hävitään vielä vähän enemmän matseja. Mutta viimeiset 10-7-1-2, eli yksi tappio viimeiseen 10 varsinaisella peliajalla, on äärettömän hyvä juttu meidän joukkueen kannalta. Joten jälleen kerran, paina peukkua, tykkää videosta, tilaa kanava, jos et ole sitä jo tehnyt. Niin me nähdään ensi jaksossa. On TCP taas täällä, kiitti seurasta. Morjens!